Meillä on metsä ihan oven takana, mutta alettiin miettiä, että kaikilla ei välttämättä ole. Niin, ei kaupunkikoulut ole metsän vieressä. Eikä kaikkialla maailmassa ole edes metsiä. Me perehdyttiin Vihreä lippu -teemassa Afrikkaan ja siellä on kouluja tosi erilaisissa ympäristöissä. Käyköhän lapset muualla maailmassa ulkona opiskelemassa? Mitä luulette? Ei varmaan ainakaan joka paikassa. Se ei olisi turvallistakaan kaikkialla. Miksei? Joissain voi olla vaikka vaarallisia eläimiä ja jossain ei ole turvallista ihmisten takia. Miettikää vaikka Ukrainaa tällä hetkellä. Tai vaikka jossain Jenkeissä, missä lapset saa ulkoilla vain aidatuilla asuinalueilla. Lapset on tämän suhteen tosi eriarvoisessa asemassa eri puolilla maailmaa. Niin on. Ja taas kerran me ollaan niitä onnekkaimpia. Me voidaan mennä metsään koska vaan, vaikka koulusta. Pedot lähtekää nyt. No niin. Mennään kirjoittamaan niitä asioita, mitä me ollaan nyt täällä mietitty tonne taululle. Nella voi mennä ensimmäisenä. No niin, hyvä Nella. Hieno Noora. Oh my god. Oh my god. Siinä on varmaan ihan sama tekniikka. Ilmastonmuutos, ilmastonmuutos, ilmastonmuutos. Kuinka pienellä? Liittyykö se eläimiin? Joo. Kyllä. Kuvaaks toi? Vai?